Tervetuloa tähän uuteen ja ainutlaatuisen taidenäyttelyyn, jolla olemme valikoineet taiteilija Ansa Vaaran töihin. Tervetuloa minunkin puolestani taiteeni pariin. Nimeni on tosiaan Ansa Vaara ja ihanaa saada seuraa pitkästä aikaa. Jätämme teidän tehtäväksenne löytää tilat ja lopulta uloskäynnin. Ei se kyllä ole niin helppoa. Lisäsin sinne pari eksyttävää twistiä, jotta saan teidät kunnolla nalkkiin ja seuraa pidemmäksikin aikaa. No. Ansa pilailee. Eihän me ketään sinne loukkoon nyt jätetä. Thank you.